Morjesta vaan kaikille, tervetuloa uuden Fortnite-videon pariin. Tässä videossa mun tavoite on se, että mä saan kaikki pelin Mythic-aseet ja medaljonit. Mä en ole vielä suorittanut tätä haastetta rankissa, mutta tosiaan mä pelaan nämä haasteet rankissa. Mä en ole mikään loseri, että mä en pelaa sieltä mun videoita. Videohaasteita missään vitun bublassa, koska mä oon pro player ja mä haluan voittaa rankissa nämä pelit. Niin tässä videossa mä menen etsiä kaikki nämä medaljonit ja Mythic-aseet. Mä haluan testata, että voiko niillä voittaa. Onks se kuin OP, jos on kaikki medaljonit? Mut eikä mennä suoraan videon pariin. Ja voitais mennä tästä pelistä Underworldiin, koska siis toi on oikeesti pelin paras ländi. Tuolta saa sen... Venä, oliks tuolla se Siphoni? Joo, tuolta saa se Siphonin. Se on ensinnäkin ihan vitun OP. Ja siellä saa se kultasen eikö Mythic SMG. Se on ihan crazy. Siis se on pelin parhain ase, niinku heittämällä. Mä haluan vielä sanoa kaikille, että käykää kaikki koodi arskaa kahdella loppu item shoppiin. Se on parasta Pokemon, koska se on teille kaikille täysin ilmaista. Ja mitä enemmänkään laittaa sitä koodi sen shoppiin, sitä enemmän tullaan laittamaan noita patlipässeitä jakoon. Sitä mukaan, mitä enemmänkään laittaa sitä koodi sen shoppiin. Mä voisin sanoa chatti, että mun lemppari paikka tällä seasonilla on heittämällä tätä Underworldia, koska täältä saa niinku oikeesti mun mielestä niinku ihan törkeen hyvät setit. Se Mythic SMG on vaan jotain ihan sairasta. Siinä on yli aimassisti näppäimistöllä hiirellä. Hyi! Painu vittuu, koira! No, this is my game, this is my rules! Aaaa, oh, luoja kiitos oikeesti! Oh my god! Siis tää rifle on vissi aika hemmeti OP. Siis tää vetää 120 päähän tää rifle. Mut mä en hirveesti tykkää tästä, siis tää on vähän... Tää on hankalaa se rehellisesti. Tää tavoittelee meidän haasteet. Oi, siinä vihuu. Oi, saakeli! Uusi yritys! Shit! Oh, pääny pois mun pelis! Än nyt. Ai saatana, mikä pelle! Vittua! Mitä vittua ihan oikeesti? Älä vittu pelleile munkaan enää! Missä se jatkaa? Mä käyn kyllä oikeesti. Melori! Melori! Mä en jaksa, mä oon niin onnekas. Mä oon niin onnekas käytännössä. Kato se alkaa mähisee sitä tyyppiä vastaan. Kattokaa mä veen mut seuksella nyt päälle. Mä oon vaan ihan ready to fucking go man. Mä oon niin ready to fucking go man. Ota siitä vittu taneli! Ota vittu siitä! Vähäks mä nautin tosta, vähäks mä nautin ees tosta. Mä nautin liikaa, mä vittu laitoin tosta sällin maihin! Ja siinä naps! Okei, siis mulla on käytännössä pelin parhaimmat lootit jo. Ei kai siinä, sit mulla on nää vittun räpsysiivet vielä kaiken lisäksi. Kattokaa kuin ready mä olen! Kyllä te nyt vittu huomasta, kuin valmis mä oon. Mä oon oikeesti valmistautunut tähän otteluun. Mä sanoin chatti, että mä laitan demo moodin päälle. Miksi mä en sano chatti, kun mulla ei ole liveä päällä? Edes lihasmuistista tuleehan se. Hyi helvetti, tää on OP! Mitä mä näen? Okei, mulla on pakko ottaa tää jynkky. Tää jynkky on kyllä niin OP. Tää jynkky on oikeesti niin OP. Oh my god, sä oot loseri. Ota vittu siitä, vitun taneli! Ja medaljonit ja kaikki, napsuha se!
Okei, mulla on haaste, mulla on haaste, eli pelkkä medaljon haaste. Mulla on pelkkä medaljonit haaste, eli mulla pitää olla pelkästään tota... Mun pitää saada kaikki medaljonit, mä en voi käytännössä... Mulla on pakko ottaa tää haulikko. Vittu mä sanon. No hyi poika, istu alas. Ei, toi liila pumppas niin jees, tois niin jees. Hetkone. On toi otettu näköjään, joo. Okei, missä on seuraava medallion? Mun on pakko saa seuraava medallion. Okei. Mä voisin käydä haistelevänä, onks se tässä otettu? En mä jaksa, eikö se ole tässä otettu? Mulla tulee kiire hakee kaikki. Ei. Elä laita tämmöstä. Mä tuun legitisti suorittaa tää haasteen. Mä tuun pitää kaikki medallit mun taskussa. Mennään eka tuon Battlestariin. Noniin, mee pois, kolpet pois. Elä laita tämmöstä! Vittu sä oot Jonne! Tää tekee tää Jonne. Ota siitä, me istumaan vittu. Okei, onks sua medallin totettu? Ei oo, siis mähän kusin tän haasteen käytännössä. Come on! Ja siitä yksi medallioni, napsuu! Siellä se mun medallion on! Come on! Joku on koittanut joku rotta käymään viemään tätä. Ei! Mä en jaksais, mä tän vielä häviin! Siiri. No hyi, kuin OP tää aareki on. Niinku oh my god. Ei pikku, ei pikku, tuli nyt tähty. TAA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 A
Joo, se on seuraava video. 200 likeä tulee uusi video.